Niin. No jälleen ehkä se turvallisin vastaus on se, että tässä puhutaan itsemäärittelystä. Eli kuinka henkilö itse kokee oman minänsä ja oman identiteettinsä. Musta tuntuisi oman työni kannalta hienolta, että jos aseksuaalisuus nähtäisi ja tunnustettaisiin selkeästi identiteettinä, koska silloin se erotettaisiin esimerkiksi haluttomuuden käsitteestä. Haluttomuus on usein tila, johon kaivataankin muutosta tai apua, jotta tilanne muuttuisi. Mutta sitten taas aseksuaalisuus identiteettinsä tasolla voi olla asiaintila, jossa ei ole mitään muutettavaa, joka on niin kuin oikein hyvä, täysin toimiva ja täydellinen itsessään. Sitten taas niin kuin syrjinnän näkökulmasta, niin kun aseksuaalisuus nähdään identiteettinä, niin se nähtäisi myöskin seksuaalisena suuntautumisena. Ja tällöin se kuuluisi osana yhdenvertaisuuslakia. Näin ollen voitaisiin puuttua erilaisiin mitätöintiin tai lokerointeihin tai oletuksiin tai kaikkeen ei-toivottavaan, johon voi olla vaikeampi puuttua, jos ei ole tunnustettua asemaa identiteettinä ja yhtenä seksuaalisena suuntautumisena.